Efekti otettiin meille käyttöön lokakuussa 2014. Ensimmäiset asiakkaat tulivat silloin, ja koska meidän volyymit olivat jo siinä vaiheessa niin suurta, niin asiakkaat tulivat porrastetusti tämän uuden asiointimallin pariin. Taitoa on julkinen hankintayksikkö, me olemme kuntien omistama yhtiö, ja näin ollen meitä sitoollakin julkisista hankinnoista, jolloin ihan normaalit kriteerit olivat tietenkin tässä kilpailutuksessa. Laatu oli tosi tärkeä. Meille tosi tärkeä on se asiakkaiden käytettävyys siinä, että käyttöliittymä ei ole sen näköinen, että nörtit ovat sen koodannut, vaan ihan normaalin näköinen, jota on helppo käyttää ilman, että täytyy vain tietää, että tästä täytyy jotakin nappia painaa, niin siitä sujahtaa tiketti, vaan se, että omalla järjellä ilman isoja koulutuksia sitä järjestelmää pystyy käyttämään. Ja totta kai kustannukset olivat tärkeää, että käyttöönotto on kustannustehokasta ja myös sitten jatkuva palvelu on kustannustehokasta.